pitkä sinihupparinen kaveri, niin voi myös koulua. Se on tämmöinen syödyttävä lempi. Tuolla on merkkejä. Nyt tässä voi asettua niin tää on sitä ympyrän kaarta nyt tässä. Niin kuin, että me ollaan pieniä tommosia roudarin teipin merkkejä laitettu. Rako esimerkiksi. Mikäs se nyt menee vähän hankata olla? No niin, tohon tavallaan. Niin, se katsot, tästä tulee se. Tää on niinku kaarta tässä. Loistavaa. Loistavaa. Laitetaan. Joo. Hi. Fine. Kiitos. Tää rakennetaan kyllä niin ihmisistä ja kyläisistä. Mikä on soittimen nimi? Tää on nykkelharppa. Me pyritään oikeastaan siellä olisi pelkästään näin, se on puhumassa täällä. Uskon, että meillä kaikilla on toivo rauhasta. On se sitten toivo sisäisestä rauhasta, perherauhasta, naapurisovusta tai vielä laajemmin ajatella toive maailman rauhasta. Eli minkä toivoisit itsellesi tehtävän, tee sinä samoin heille. Ja tämä kultainen sääntö löytyy jokaisesta maailman uskonnosta, eli kaikkialta maailmasta. Otin kellon mukaan, ja kun kelloa soittaa, niin me toivomme, että ihmiset tulevat läsnä oleviksi ja tähän hetkeen. Näin toimikoon taitavasti rauhaan johtavan tien kulkija. Olkoon hän kyvykäs, rehellinen ja hyväsydäminen. Puhukoon hän rakentavasti, lempeästi ja nöyrästi. Olkoon hän tyytyväinen, kärsivällinen, huoleton, vaatimaton, aistinsa rauhoittanut ja järkevä. Kohtuullinen ihmisten keskuudessa pyyteetön. Älköön hän käyttäytykö alhaisesti niin, että viisaat myöhemmin moittisivat. Vallitkoon rauha ja hyvä tahto. Olkoot kaikki olennot onnellisia. Kaikki elävät olennot poikkeuksetta. Pelokkaat ja rohkeat, pitkät ja suuret, keskikokoiset ja pienet, hennot ja rotevat, näkyvät ja näkymättömät, lähellä ja kaukana elävät, syntyneet ja syntymää lähestyvät. Tulkoot kaikki onnellisiksi. Itse vaikka olen oppineet, mutta työssäni olen sairaanhoitaja. Kaikki ihmiset
tietävät, että jos vaikka käsi tai pää koskee, siis se vaikuttaa koko elimistöön. Maailmassa, missä nyt me elämme, vaikka asumme erikseen, eri kulttuuri, eri uskonto, silti kaikki olemme yhtä. Siis kaikki meidän keskenämme olemme veljekset, sisarukset. Jos jossain mätänee tai tulee ongelma, siis se ei ole näin, että se on Suomen ulkopuoli. Ajatukset ohjaavat elämäsi suuntaa. Jos ajatuksesi ovat aina samat, päädyt myös aina samaan. Joten ajattele uudella tavalla ja muutut uudeksi ihmiseksi. Jaa onnea kaikille, niin elät myös rauhassa. Luo rauhaa omassa mielessäsi ja luot ympärillesi rauhan maailman. Tämä on olennaista rauhan säilyttämiseksi. Om Shanti.